siellä oli tosi pimeätä. Ja ehkä kevät. Se oli niin kuin muuten ihan normaali hirsitalo, mutta se oli samanaikaisesti myös kaupunki tai semmoinen, että siinä asui semmoinen iso yhteisö. Se ei ole talo, eikä se ole niin kuin sokkelo, vaan se on vaan sellainen ikään kuin pitkä jatkuva rakennelma, jossa pitää mennä tikkaita ylös, jossa pitää hyppiä. Ja sen me muistan, että se rakennelma on aina todella likainen. Sitten siellä on vaan niinku jotenkin tosi semmoista paskasta ja semmoista niinku inhottavan näköistä joka puolella. Ja sitten se tuntuu jotenkin tosi karmivalta, että jotkut niinku asuu täällä. Semmosia mustia hahmoja, semmosia miehiä, jotka käveli jonossa. Ne oli kaikki kaljoja ja sitten niillä oli niinku niskassa semmoinen valokupu, missä oli semmoinen hehkulamppu. Eikä niillä oikeastaan ollut kasvoja tai mitään. Sitten mä huomaan, että yhtäkkiä ne miehet on lähtenyt mun perään. Kun me meen siellä rakennelmassa, niin me joudun todella kovaan fyysiseen ponnistukseen, että se on oikeasti todella rankkaa se, että miten me pakenemme. Ja sitten mä jatkan niin paniikissa sinne seuraavaan huoneeseen. Ja sitten mä huomaan, että se rakennelma jatkuu. Sun ainoat rappuset on sellaisia niin kuin, sellaisia levyjä, jotka alkaa sortumaan siitä alta. Ja sitten mä vaan luisun sinne pimeäseen sinne niin kuin kellarin pohjalle. Ja sitten... Ja älyin, että ei siellä ole mitään ovea. Mä niin kuin heräsin tavallaan. Se tuntui tosiaan siltä, että mä niinku oikeasti heräisin. Mut mä heräsin sieltä jostain semmosesta ojasta sieltä. Ja oli jo tullut niinku ilta. Ja oli ihan hirveän pimeetä, että oikeastaan ainoastaan vaan jonkun ehkä kuun valo vähän näkyi. Ja silloin oli taas vähän niinku talvi. Ja mun kengät on ihan märät. Mä en oikein tiedä, että onko aamu vai ilta, mutta mua pelottaa. Ja mä yritän nopeammin ja nopeammin päästä sen tiheen metsän läpi. Ja musta tuntuu, että mä oon ehkä niin kuin, että miehet ei enää seuraa mua. Ja sit siellä on semmoinen lampi, minkä yllä leijuu semmosia pieniä koiria, millä on siivet selässä. Mua ei niin kuin pelota. Mulla on vaan hirveän sellainen rauhallinen ja voimakas. Sitten mä menen niinku lähemmäs. Mä niinku pääsen sinne rannalle ja lähden lähestyä sitä laituria. Kävelin siinä ihan lähellä sitä rantaa. Tai oikeastaan mä kävelin vähän. Vesi syvenee ja se on mua sellainen rintaa asti. Sitten mä sukellan ja on jotenkin tosi sellaista kevyttä. Se ei ole edes vettä, sillä ei ole mitään vastusta. Se on sellaista taivas muuttuu vielä niinku paljon punaisemmaksi kuin mitä se oli. Kuulen semmoisen rysähdyksen. Sieltä laiturista läpi räjähtää sellainen niin kuin, semmoinen verisuihku. Sieltä lentää sellainen joku valtava lintu ja se kaartaa siinä lammen päällä, joka on jäässä. Tosi sellainen vaivalloisen näköisesti ja tekee pari kaarosta. Mä tiedän, että se aikoo tehdä mulle jotain pahaa. Ja mun täytyy tappaa se. Aina kun mä näen tämän unen, mulla on sellainen olo, että tämä on todella tuttua. Mulla on ihan sellainen olo, että mä oon tehnyt tämän aikaisemminkin. Silloin aina toistuu se, että mä tapaan sen sillä tavalla. Mitä sama uni? Mä ainakin luulen, että se mä oon kauhean keskittynyt, ja koska mä oon tehnyt sen niin monesti jo aikaisemminkin. Sitten se rojahtaa hirveällä vauhdilla siihen jään pintaan ja se jää murtuun. Se on epämerkittävä asia, täytyy tehdä, mutta mä tiedän, että se on niinku suurempi. Sitten tuun sen luo ja mä käännän sen ja mä... Kun mä oon sen hoitanut, niin sitten mä pääsen siinä unessa tai elämässä. Mä katon sitä, niinku sen huukkaa ja tosi valtavia jotenkin voimakkaita silmiä. Ja... Sitten mä tavallaan mä tiedän, että se lintu olen minä. Ja sit mä herään.